kultainen laatta. Se oli hyvä apaja, kaveri. Me voimme kaikki elää ylellisyydessä. Jatkossa. Joo, Dudley, tiedätkö mitä haluan? Niin, olen valmis emätä. Katso, kuka on itiperä, että tunkeutuu minun kotimaahani. Ja katso, mikä aarre heillä on. Opata laiva, Dudley! Okei. Hoidetaan ne! Täältä tulee minun lemmikkini! Meidän on lähdettävä laivasta! Pelastusvene vesille! Jutuin kiinni! Bilbo, tule nyt! Bilbo! Winnie, he tarvitsevat apua! Katsohan, mitä meillä tässä on. He näyttää haipalalta minusta. Älkää nyt ruvetko kiusaamaan meitä tai teidätään huonosti. Minä, peitä korvasi, on kehtolaulun aika. Voi ei, mies parka! Olit hyvä, Bilbo. Sitä sinä olit. Katsokaa! Katsokaa tänne! Bilbo, oletko hengissä? Ei, hän on hengissä. Bilbo tuli takaisin. Luulimme, että olet mennyttä. 1, 2, 3, 4, vakasti ylös mäel. Vatekaa aarre oven taan, mitä ne pudota saa. 1, 2, juokse, viekää helpikin luokse. Ei saa mokata, jalokiviä ei saa hukata. 1, 2, 3, 4. Olkaa varovaisia, senkin kovakuoriset idiotit. Mitäs meillä näillä on? Kultainen laatta. En voi oikein hyvin. Mikä hätänä, Dudley? Näytät sairaalta kalmarilta. Minua on piesty, tiedätkö? Piesty? Tämä pieni merihevonen aiheutti minulle ison pääsäryn. Oliko se sattumalta tuo pieni merihevonen Vini? Ja olikohan sattumaisin merenneiton Marinan seurassa? Niin se on. Senkin idiotti! Annat Marinan häiritä minua taas. Minä järjestän sinulle ison pääsäryn. Mielenkiintoista. On sinulla otsa kutsua itseäsi haiksi. Olet kelvoton möykky. Sinulla on onnea, kun olen hyvällä tuulella. Mikä tämä on? Jolla on silmiä lukea salainen kirjoitus tästä kultaisesta laatasta kädessään. Tietaikaan, joka muuttaa. Siitä on tuhansia vuosia. Luulin, että tämä laatta olisi jo tuhoutunut. Taikan, joka muuttaa. Voin palata meren pinnalle ja minulla on edelleen taikani. Mikään ei voi pysäyttää minua. Ei edes se sekaantuva velho Anselm. Niin, odota. Ei, missä on laatan toinen puoli? Sinä rikoit sen. Sinä tuot sen toisen palan minulle. Jokainen etsimään. Me löydämme sen, emäntä, me löydämme sen! Niin, sitten minä taas pystyn hallitsemaan maailmaa! No mitä te odotatte? Menkää etsimään sitä! Aivan niin! Jos Dudley näkee minut, on tosi syvässä vedessä. Oi ei!
Minne se hävisi? Mä en tiedä, että se on täällä jossakin. Tässä, ei! Sinun ei pitäisi olla viholliseni, kun ystäväni on merivuokko. Tätä en unohda koskaan. No, missäs... Löysin sen! Olette myöhässä, olin huolestunut. Ei mitään hätää, oletko valmis? Kyllä, otin jo taikajuoman. Hölmä, hukkaat aikaa! Varo! Ja niin nuoret rakastavaiset kiirehtivät nauttimaan tunnin yhdessäolostaan. Täällä on niin kaunista, Maria. Niin, ja jonakin päivänä. Niin? Oh, minua pyörryttää. No joillakin on ainakin hauskaa. Luulen, että sinua pyörryttää ihan tarpeeksi jo. Ja täällä alhaalla on niin kaunis päivä. Aiotteko tärvellä päivänä istumalla täällä halailemassa? Hei, Lini. En tiedä, että sinä välität. No mennään. Jos sen tietäisi, luulisin, että Viini on mustasukkainen yhdessä viettämästämme ajasta. Enää lyhyt aika jäljellä ennen kuin taikajuoman teho lakkaa ja Justuksen on palattava pinnalle. Vielä he leikkivät. Minulla ei ole pyrstöä. Nyt tämä on hauskaa. Eikö rakkaus ole mahtavaa? Häh? Mitä tuo nyt voisi tarkoittaa? He ovat liian järjestäytyneitä. Jotakin on meneillään. Haluatko tietää mitä? Hyvä on, Hedwig. Mitä sinä haluat meistä? Sattui sillä tavalla, että kadotin jotakin. Pienen laatan palasin. Tämän kakaisen, jossa kirjoitus. Oletan, ette ole nähneet sitä missään. Emme. Minusta olisi kamalaa ajatella, että te valehtelette minulle. Typerät otukset, älkää temppuilko minun kanssani. No sinä olet temppuilva itse, Justus. Marina, pettäkää korvanne. Ajattelinkin, että yrität tuota, joten tässä. Tuokaa ne minun luokseni! Justus, ui kuplaluolaan! Ai, tänne pian! Huomenta! Onko nyt aamiaisen aika? Viini, olet varmaan kunnossa, kun puhut jo ruuasta. Emme pysy kunnossa, jolle me lähde. Odottakaa hetki! Minulla on idea. Toivottavasti se toimii. Tänne, auttakaa! Tuolla he ovat, otakaa kiinni! Nyt päästäkää! Nippu vihannespäitä! Nyt lähdetään niin kauan kuin pystytään. Justus, ei sinne! Virta on liian voimakas. Niinkö? Kuinka voimakas se voisi olla? Niin voimakas, että me pääse pois siitä ennen kuin me ollaan peninkulmien päässä.
tässä? Juuri nyt tuo kuulostaa hyvältä. Tulkaa, nyt mennään. Ei käy! Oikein. Hei, se on ohi ennen kuin huomaatka, tule nyt. Ei, ei, ei! Kukaan ei pääse minua pakoon, tiedä liian paljon. Niin lapset, tulkaa luokseni. Häh? Mitä? Tästäkö se koko hälinä on? Juuri siitä. Onhan se nätti, mutta minä olen Meriapinan setä, jos ymmärrän, miksi tuo on niin tärkeä Hedwigille. Niin, hänellä on toinen puoli tästä. Oikein. Sitten hän yritti saada selville sanat. Ja sitten hän uskoi, että sillä tavalla pystyisi tekemään muutosta, Jan, vai mitä? Oikein. Ja sitten hän suuttui yhtäkkiä, koska osa laatasta puuttui. Sitten hän etsii tätä. Justus, muistin juuri. Mitä? Niin mitä? Vanha taru kertoo kultaisesta laatasta. Kauan kauan sitten ihmiset ja merenväki olivat hyviä ystäviä. Mutta kaikki päättyi, kun yksi ihmisistä varasti kultaisen laatan meren kuninkaalta. Ihminen ei tiennyt mitään taiasta tai muutoksen juomasta. Hän vain otti sen, koska se oli kultaa. Meren kuningas oli enemmän surullinen kuin vihainen. Ja sen takia hän määräsi, että ihmiset ja merenväki pysyisivät erillään ikuisesti. On pahoja ihmisiä, kuten mikä tahansa, mutta useimmat meistä ovat hyviä. Justus, muutoksen taika, joka oli kultaisella laatalla, se on hyvin voimakas taika. Se voisi tehdä minusta todellisen ihmisen, ja me voisimme olla yhdessä. Oh, Marina, minä palan heti takaisin tuon toisen puolen. Hei, tuleeko sinusta ihminen? Miten sinä ajattelit toimia, Justus? Minulla on idea, kuunnelkaa. Emäntä! No, löysitkö sen? En vielä, mutta olimme lähellä. Ravut haravoivat luolat, simpukat etsivät meriheidistä, nilviäiset mietiskelivät, osterit etsivät häpärässä, planktonit etsivät syvältä ja... Ajatteletko ollenkaan, mitä puhut? Haluaisin vain kertoa sinulle, kuinka hyvä organisoija olen. Organisoi sitten etsintöjä, senkin tyhmä mustekala. Emäntä, en ole mustekala, olen... Et vielä et ole. Mutta löydä laatta, Dudley, ja sinusta voi tulla valas, jos haluat. Valas? Mutta ei välkkyä. Mielikuvitukseni. Mitä sinisessä hornassa täällä oikein tapahtuu? Nyt ymmärrän, saatte vielä maksaa tästä. Senkin! Mä etsin huolellisesti! Tämä on saman näköinen kuin se, jonka Anselm antoi minulle. Ei voi olla sama. Niin, se pullo, jonka avulla pystyt hengittämään veden alla, vai? Justus, en haluaisi toivoa. Voisiko tämä olla päinvastainen? Mä tarkoitatko, että sinusta voisi tulla ihminen? Anna se Anselmille. Hän voi varmasti kertoa. Katsokaa, löysin sen. Ihan totta. Näytän. On se, selvä. Nyt on paras häipyä täältä. Tiesin sen. Odotitte vain tilaisuutta tulla ja varastaa aarrettani, vai mitä? Saan kyllä teitä. Oh.
emme voi kiittää sinua tarpeeksi avustasi. Olet ihana. Lähdetään liikkeelle. Joskaa, turvapaikka ei ole. No, he ovat täällä lähellä. Haistan sen. Ei nyt taas. Selvä teki. Tuo on liian suuri suu pienelle merihevoselle. Seuratkaa sitä. Hei Justus. Tässä. Marina. Sain se. Tuo laatta kuuluu minulle. Tuokaa se tänne. Papa. Hyvä yritys, Pelle. Sain sen. Katsoin mäntä. He luulivat voivansa huijata vanha Dudleyä. Hei, Dad. Ota kiinni, ota kiinni. Kiitos. Vai ei nyt taas. Haluattakaa, että ystävänne on kampela vai? Emme. Sitä minä ajattelinkin, mutta siksi hän muuttuu, jolle te annat tuota kultaista laattaa minulle heti. Anna se, Justus. Ole hyvä, Hedwig. Päästä hänet nyt vapaaksi. Nyt toinen puoli. Tässä. Kiitos, pieni rakkauden kipeä prinssi. Meri ja maa ovat nyt minun. Kun saan formulani takaisin, hallitsen koko maailmaa. Muinainen voima on taas minun. Papa Parka, oletko kunnossa? Annoitko hänelle kummatkin puolet? Niin, Popo oli tärkeämpi. Voimme joka tapauksessa näyttää tämän Anselmille. Ihan kuin ajattelinkin, Marina voidaan muuttaa ihmiseksi tällä. Kuitenkin. Mitä? Se toimii vain kerran päivässä ja teho kestää vain yhden tunnin. Ihan kuin minun taikajuomani, ihan sama. Mutta vielä yksi asia. Tämä on hyvin tärkeä. Jos Marina sattuisi kastumaan ihmisenä ollessaan, hän muuttuu välittömästi merineidoksi taas. Se on todellinen vaara. Tässä lapseni. Hetkinen, Marina! Mutta Vini! Marina! Justus! Pelkäätkö, Marina? En yhtään. Niin kauan kuin voin olla maalla sinun kanssasi taas, Justus, se kannattaa. Tässä, ole hyvä! Anna mennä! Marina, sinä olet kaunis. Älä unohda, Marina. Et koskaan saa mennä kauaksi meren rannasta. Niin, heistä tuli oikein hyvännäköinen pari. Niin, vaikka ovatkin kuivia. Ja parempi on pysyäkin kuivina. Kalalle on pitkä matka kävellä merelle. Tämä ei ole reilua! Kaikki tämä aika! Kaikki nämä vaivan näyt! Emätä, mikä hätänä? Näetkö tämän laatan? Niin, löysin sen sinulle ja sinä teet minusta valaan. Niinkö? Niin.
Tiedätkö, mitä tässä laatassa sanotaan? Tässä sanotaan, että se tehoaa ainoastaan puhdasverisiin meri-ihmisiin. No niin, joten sinä muutat minut valaaksi nyt. En! Jos juoma ei tehoa minuun, se ei myöskään tehoa sinuun. Sinä olet heikkomielinen kala.